Katsotaan seuraavaksi, millaisia asetuksia tilikarttaan on tehtävä ennen kuin kirjanpito aloitetaan täällä NetVisorissa. Tililuetteloon päästään täältä taloushallinnon alta kirjanpidon asetukset listauksesta. Täältä löytyy tililuettelo omasta kohdastaan. Sinne pääsee myös nopeampaa reittiä suoraan tästä taloushallinnon alta ja tililuettelopainikkeesta. Tililuettelo muodostetaan tänne NetVisoriin aina automaattisesti siinä yrityksen perustamisen yhteydessä sen mukaan, mitä yhtiömuotoa on siinä perustamisvaiheessa käytetty. Tililuettelosta voidaan etsiä yksittäisiä tilejä ihan tällaisella hakukentällä. Voidaan porautua plusmerkeistä aina yksittäiselle tilille asti. Tai sitten halutessaan voidaan listata ihan koko tililuettelo saman tien tilitasolle. Ja täällä tilikartassa nyt sitten voidaan lisätä uusia tilejä tai muokata näitä olemassa olevia tilien nimiä tai numeroita. Muutamia poikkeuksia lukuun ottamatta. NetVisorissa on muutama tili, mihin ei kannata tässä oletustilikartassa puuttua. Tässä onkin listattuna tällaiset tilit, mitä ei suositella, että näitä muokattaisiin NetVisorin tililuettelossa. NetVisorin omaan käyttöön on varattu myyntisaamis- ja ostovelkatilit, eli 1701 ja 2871. Nämä on sellaisia, mitä NetVisorin RES-kontrat käyttävät automaattisesti tällä järjestelmässä, ja sen takia niihin ei saisi puuttua. Toinen muistettava asia on alvitilit, eli alvisaamiset, alvivelat, verotilit, mitkä onkin tässä nyt lueteltuna. Nämäkin on sellaisia, mitä järjestelmä automaattisesti käyttää. NetVisorin tililuettelossa nämä yksittäiset tilit on kytketty tiliryhmiin, joiden perusteella sitten kirjanpidon raportit muodostuvat täällä järjestelmässä. Suosituksena on, että näissä tileissä käytetään näitä perustililuettelon mukaisia numerokoodeja, jotta ne raporttien koodaukset säilyvät sellaisenaan ja raportit varmasti toimivat. Esimerkkinä tässä vaikkapa tuloveroilmoitus ja liitetiedot, niihin nousee automaattisesti lukuja tämän oletustilikartan tilejä hyödyntämällä. Jos näihin tehdään kovinkin suuria muutoksia, niin silloin nämä muutokset täytyy myös huomioida siellä tuloveroilmoituksen ja liitetietojen kaavoissa. No, miten sitten uuden tilin lisääminen tapahtuu tänne? Täältä ihan oikeasta laidasta löytyy uusi tilipainike. Annetaan sille normaalisti tilinumero ja jokin nimi. Ja sen lisäksi vielä täytyy valita tietysti tiliryhmä. Eli tiliryhmä määrittää, mihin kohtaan tilikarttaan tämä uusi tili nyt sitten tullaan sijoittaa. Mä luon tässä nyt myyntitilin, niin täältä nyt sitten käyn etsimässä jonkinlaisen myyntitiliryhmän. Varmaankin toi yleiset myyntitilit, se saisi sen alle mennä. Sitten seuraavaksi valitaan ALV-tunniste. ALV-tunniste määrittää, miten tälle tilille kirjatut viennit nousevat alvi-ilmoitukselle. Eli ALV-tunniste NetVisorissa ohjaa sitä arvonlisäveron laskentaa ja raportointia. Ja tuollaisen ALV-tunnisteen perusteella se yksittäinen vientitapahtuma ohjataan automaattisesti oikeaan ryhmään siinä ALV-laskelmassa ja valvontailmoituksessa. Ja yhden tilin taakse voidaan asettaa aina yksi ALV-tunniste oletuksena. Tarvittaessa totta kai
tositteella vientiä tehtäessä, kirjausta tehtäessä voidaan sitten vielä tapahtumakohtaisesti muokata tuota ALV-tunnistetta. NetVisorissa ei siis tarvita ALV-kantakohtaisia tilejä tililuettelossa, vaan nämä ALV-tunnisteet ohjaa sitä ALV-laskelmaa. Ja esimerkiksi tilille 3000, sille voidaan kirjata kaikilla verokannoilla kirjauksia. Nämä ALV-tunnisteet on lueteltuna meidän tukisivustolla ja siellä on hyvinkin tarkka dokumentaatio, mistä nähdään mille riville mikäkin ALV-tunniste sitten nostaa ne arvot siellä ilmoituksella. Mutta tästä siis pudotusvalikosta nähdään saatavilla olevat ALV-tunnisteet. Käytetään tällaisia kirjainlyhenteitä ja näiden selitteet on tosiaan tarkemmin sitten kerrottuna meidän tukisivustolla. Tässä nyt kun on kyse ihan normaalista myyntitilistä, niin valitsen tämän kotimaan myynnin. Uuden tilin yhteydessä voidaan muuten sitten vielä antaa tällainen sisäinen kirjausohje. Kirjausohje ei näy missään muualla kuin täällä tilikartassa, mutta tähän voi halutessaan kirjata jotakin. Ja otetaan vaan lisää tili, niin se ilmestyy nyt sitten tililuetteloon. Ja tililuetteloon päästään nyt sitten takaisin täältä sinisestä painikkeesta. Myös olemassa olevia tilejä pystytään muokkaamaan. Muokkaaminen tapahtuu aina tästä yhden tilin perästä ja tästä XX-merkistä. Täältä löytyy melkein samat valinnat kuin siinä uuden tilin luomisessakin, eli tilinumero, nimi, ryhmä. Pystytään paikkaa vaihtamaan tililuettelossa, ALV-tunnistetta pystytään vaihtamaan. Mutta täällä on myös muutama lisävalinta. Tilikäytössä, jos sitä otetaan täppä pois, niin tili saadaan piilotettua tästä tilikartasta. Jos on käytössä NetVisorin oma budjetointiosio, niin tässä voidaan määrittää, halutaanko sallia budjetointia. Ja sitten sieltä löytyy sisäistä tapahtumaseurantaa ja palkanlaskennan asetuksia vielä. No nyt kun tilikartan muokkaaminen, tililuettelon muokkaaminen aloitetaan tässä käyttöönottovaiheessa, niin mistä kannattaa aloittaa? Tässä on nyt lueteltuna muutama tärppi, mitä on hyvä pitää mielessä. Ensimmäisenä kannattaa tietysti katsoa sieltä oletustilikartasta myyntitilien ja ostotilien nimet. Siellä oletustilikartassa ne on nimettynä vähän mielikuvituksettomasti. Siellä lukee myynti 1, myynti 2, osto 1, osto 2. Ne kannattaa ensin käydä muokkaamassa. Ja muistakaa ne myyntisaamis- ja ostovelkatilit. Eli NetVisor käyttää omassa toiminnassaan 1701 ja 2871. Eli historiatietoja, vertailutietoja kun tuodaan NetVisoriin, niin ohjataan ne tällaisille seuraaville tileille, mitkä löytyy siitä tilikartasta, eli 2 päättyvät tilit. Ja mahdollisesti uusia tilejä kannattaa lisätä tililuetteloon. Sellaiset tyypilliset tilit, mitä usein halutaan tänne lisätä, niin tilioimattomia ostolaskuja varten voidaan käyttää tällaista omaa tiliä, esimerkiksi 4099. Tai sitten puuttuvia pankkikorttikuitteja varten voidaan keksiä jokin välitili, mihin tiliotetapahtumat voidaan toistaiseksi kirjata ennen kuin saadaan sitten kuitti niistä. Mutta tällaisista asioista kannattaa siis aloittaa.